Moro! Miten sulla menee? Toivottavasti hyvin, ja jos ei menekään niin hyvin, niin ehkä tää video voi piristää sua, nimittäin tänään tsekataan ihmisiä, joille ei todellakaan mennyt hyvin. Ja silleen käänteistä ajateltuna, niin kun sä ajattelet, että mulla menee huonosti, niin ehkä ajattelet, että hei, ehkä mulla ei menekään niin huonosti, ja toteat, että hei, tämähän on ihan hyvä päivä, hyvää viikonloppua kaikille, ja jos sä pistät tähän videoon nyt tykkäyksen, niin mä lupaan, että kesästä tulee ihan mahtava, ja tilaa kanava ihmeessä, jos oot vielä uusi täällä. Ja heti video alkuun teille kaikille vinkki, nimittäin kun tuot taivaalta sataa lunta tai vettä tai vaikka voi kukkia, mitä ikinä, niin kannattaa pitää ne ikkunat silloin suljettuna, ettei sulla käy samalla tavalla kuin jollain kaverille Norjassa, joka unohti sulkea ikkunat lopputuloksena sitten. Siellä on aikamoinen lumimyräkkä ollut, ja ei te kyllä hyvää toi lumi varmasti tietokoneelle, ja mitä tuolla nyt onkaan tulostinta taitaa näkyä, ja näyttöjä ja sohvia ja kaikkea muuta. Et en usko, että mikään noista tosta kosteudesta ihan liikaa nauttii. Oh no, tässä on nyt joku oma elämänsä puuhapete ollut siellä puuhailemassa ja hajottanut ilmeisestikin jonkun väliseinän tai vastaavan, mikä on pitänyt tota koko taloa kasassa, ja lopputuloksena sitten ei näytä kovin hyvältä. Et semmonen vinkki, että jos sä et tiedä remontoidessa mitä sä teet, niin kannattaa ehkä ihan suosiolla luottaa ammattimiehiin, että ajattelee, että hei, minä säästän kuten itse. Ehkä joskus se onkin näin, jos sä oot kätevä käsistäs, tiedät mitä teet, niin toki. En ole niinku sitä vastustamassa, mutta jos sulla ei ole harmaintakaan aavistusta, niin soita paikalle se ammattityyppi, koska mä veikkaan, että tää tulee kalliimmaksi. Tein itse ja säästin. Ei ihan tässä toteudu kuitenkaan. Ja välillä kannattaa myöskin luottaa vaimoonsa, koska tässä vaimo oli kertonut miehellensä, että kannattaa nyt kuitenkin mitata varmuuden vuoksi ovi, ja siihen sitten mies oli tokassu, että kaikki ovet on ihan yhtä leveitä, että kyllä se siihen sopii ilman mitään mittauksiakin. Muutenkin toi logiikka, että miten niin muka kaikki ovet on samankokoisia, mä en tiedä mitä tämän miehen päässä on liikkunut, mutta ei mitään kovin järkevää näköjään. Tästä voimme sitten vaan arvata, että mitä siellä ullakolla oikein on tapahtunut. Ei ole kyllä kovin kestävä myöskään toi katto tossa, jos sä tuut siitä läpi. Et kyllä se nyt kaiketi pitäisi kumminkin kestää ihan normi liikkumista siellä, ainakin näin mä olettaisin. Tai ehkä hän kantoi tämän tosi painavaa käsissään ja sit oli liikaa painoa tavallaan siinä samassa kohtaa ja sit meni jalka läpi. En tiedä, mut kyllä vaikuttaa vähän siltä, että oli huonoa tekoa. En usko, että kuitenkaan näin kuuluisi käydä. Oi ei. Tää ei ole ehkä ihan sitä, miltä se näyttää eka. Tai no mä en tiedä, mitä te kuvitte tuolla vessanpytyssä olisi ylipäätään, mutta siis niille, jotka ette vielä kässä, niin se on siis ihan multaa vaan nimittäin. Vaimo oli ilmeisesti käynyt ostamassa jonkun kasvin tonne vessaan koristeeksi, laittanut sen tonne vessanpöntön yläpuolella olevalle hyllylle. No, tuntia myöhemmin sitten syystä tai toisesta se oli tippunut ja rip se vessanpytty sitten. Oi vitsi, te varmaan moni tiedättekin, että Australiassa on paikkapaikoin todella kuuma. Jos se ihan väärässä on, niin siellä on joskus, niin kuin saattaa olla aika semmoinen tavallaan perus, että on jopa yli 50 astetta. Ainakin plus 40 astetta on silleen niin kuin, mulla on normipäivä tyylinen juttu, niin tuolla sitten oli niin kuuma, että jopa ulkona olevat lamput suli ihan puhtaasti siitä kuumuudesta. Ja tosta sitten vääntyy. En tiedä, voiko tolle oikein mitään tehdäkkä sitten taas, että jos on kuuma, niin on kuuma. Ja mä kyllä haluan Australiaan joskus vielä käymään, mutta en kuitenkaan pahimpana helleaaltana, koska musta tuntuu, että mä kärventyisin yhtä pahasti kuin toi lamppu, jos siellä olisi joku vaikka vajaa 50 astetta. Se on ihan liikaa. Plus 30 menee, silloinkin on kuuma. Plus 40, en tiedä. Plus 50, ei todellakaan. Kerro kommenteissa, mikä on sun mielestä ideaali lämpötila ulkona. Mun lemppari on joku 15-20, sanotaan, että 15-20 on siinä mielessä tosi hyvä, että silloin voi mennä shortsilla ja teepaidalla kiite tarkeneen, mutta ei ole kuitenkaan niin kuuma, että olisi koko ajan hiki. Voi palata futista silleen, että on ihan järkevä sää. Se on niinku tosi ideaali. Ja vielä plus 20kin menee. Mut plus 30 ei ole mikään mun lemppari. Tää kuva saa mut tosi hämilleen, koska ilmeisestikin tuolla on tosi kova myrsky ja grilli sitten on päätynyt sinne uimaltaan pohjalle. Eikä sekään nyt ole ehkä niin outoa, vaikka ei sitäkään ihan joka päivä näe. Mut mikä on vielä oudompaa on se, että tommoset halvat muovituolit, jotka menee pienemmästäkin tuulen viruksesta silleen niinku mukkelis makkelis,
niin ne ei ole käytännössä liikkunut. Okei, yksi semmoinen on päätynyt tonne uima-altaaseen, samoin toi joku päivänvarjo, mikä toi onka, on kaatuneena siinä. Mut silleen, tossa on niinku semmoista 8 tuolia ton altaan ulkopuolella, jotka ei ole juurikaan lentänyt minnekään. Siis joo, tää ehkä pitää vähän näitä kolmea paikoillaan, mut miten esimerkiksi nämä kolme on tälleen ihan siistissä rivissä, kun taas grilli, joka painaa tyyliin 100 kertaa enemmän kuin tommonen tuoli, miten se on päätynyt uima-altaaseen? Ehkä emme saa koskaan vastausta. Mulla on käynyt itsellekin kerran vähän samalla tavalla. Tavallaan lifehack on se, että jos tarvitset nopeasti kylmää juotavaa, niin laitat sen pakkaseen. Sillä tulee nopeampaa kylmää. Tosi mä en tiedä, vaikuttaako se sen tohon hiilihappopitoisuuteen jotenkin se jäätyminen. Mutta siis pointti on, että se on vähän aikaa vaan pakkasessa, niin kylmässä kuin vaan voi. Sitten kun se unohtuu sinne pakkaseen. Te tiedätte, vesi laajenee jäätyessään, niin mitä sille pullolle kautta tölkille tai vastaavalle käykään, niin se poksahtaa, koska siis se vaikka kokispullo 0,5, sehän on melkein siinä, se ei ole ihan niin kuin täynnä, mutta se on melkein täynnä, mutta kun se jäätyy, niin pahimmassa tapauksessa se voi, mä en kyllä tiedä käykö pulloille ihan niin, mutta ainakin tölkeille tässä on käynyt just silleen, että se kokis on sieltä räjähtänyt ja ei ole kovin kaunista katseltavaa, että terkkuja vaan sinne siivoojalle. Miksi vessanpyttyjä pahoinpidellään tässä videossa niin pahasti? Aiemmin oli se kukkaruukkukeissi ja nyt sitten on tapahtunut niin, että kaveri on liukastunut kylpyhuoneessa ja suoraan sitten möllähtänyt siitä vessanpytyn päälle. En ole kyllä ikinä kuullut tästä, että joku olisi kaatunut vessanpytyn päälle silleen, että se itse pytty olisi mennyt mukkelis makkelis. Onko sä nähnyt missään tilannetta, missä pytty olisi mennyt näin pahasti pirstaleiksi? Jos ei lasketa mitään elokuvia tai sarjoja, joissain semmoisissa varmaan on nähnyt. Ootko sä nyt oikeassa elämässä mitään tilannetta, vaikka sulla tai sun kavereilla tai missä vaan, missä pytty olisi tälleen kallellaan, koska mä en muistaakseni ole. Eikä tääkään nyt ole silleen samalla tavalla oikea tilanne, mutta kuitenkin. Aika huonoa tuuria ollut, että sä oot kaatunut tolla tavalla, vaikka voisi vieläkin pahemmin käydä, että löysitte vaikka pääs tosi pahasti johonkin. Et nyt pää on kunnossa, mutta pytty ei. Ei se mitään, vaikka tuolta tuleekin katon läpi vettä. Pistetään vaan siihen tommonen pikkunen laatikko. Eiku hetkinen, se tuli täyteen sekunnissa. Mitä ihmettä? Tässä vaiheessa me tarvitaan kokonaista uima-allasta, jotta toi vesi saadaan kerättyä talteen, mut ennen kaikkea tässä vaiheessa olisi varmaan hyvä miettiä, että miksi sieltä katon läpi tulee tollasella vauhdilla vettä. Että onko siellä mennyt joku tyyliin putkirikki, suihkuttaako sitä joku alas jollain letkuulla vai mikä homma. Koska ei toi nyt sadevettäkään ole, ei se tule tolla tavalla, niin Ai, mitä täällä? Koko tää kämppä näyttää ihan hirveältä kaaokselta. Sieltä löytyy kuulokkeita lattialta, ties mitä pahvilaatikoita ja en mä tiedä. Mun herää tästä koko mestasta tosi paljon kysymyksiä ja vastauksia mä en varmaan tuu ikinä saamaan. On ehkä vähän ilkeätäkin nauraa tälle, mut En mä tiedä, tää ois kyllä ite, siis jos mulle kävis noin, mua ärsyttäis ihan sairaasti, mut vahingon ilo on paras ilo. Se kun tommosen maalipurkin meet tiputtamaan rappusissa, niin siinä vaiheessa tekis mieli vaan räjähtää. Eli et sä oot tosi rauhallinen tyyppi, joka ei menetä hermoja mistään, niin jos sulle käy näin, mä vannon et sä suutut. Mut jos sun kaverille käy näin, niin ehkä sä vaan naurat. Naapurista toi puu tuli käymään, morjesta. Eikö sä löytänytkään ovesta sisään? No ei se mitään, kaikki on ihan hyvin. Vaikka tulitkin tosta seinästä läpi ja tuhosit aivan kaiken, niin ei se mitään. Kyllä tästä vielä sopu sijaa antaa ja peremmälle vaan. Huhhuh. En tiedä miten toi puu on tosta kaatunut. Onko naapuri vähän jekkuilu ja kaatanut siitä niin puu menemään toiseen taloon vai onko toi kenties jonkun vaikkapa myrskyn aiheuttama. Sieltä tulee läpi kyllä nyt sitten kaikki mahdollinen. Voiko hirveämpää näkyä enää keittiössä nähdä? No ehkä hirveämpää olisi se, jos siellä olisi joku random heppu tunkeutunut sinne pahat aikeet mielessä. Mutta jos nyt ei semmosia niinku lasketa, niin tää on kyllä aika lailla pahin mahdollinen, mihin voisi herätä aamulla silleen. Tai vaikka aamuyöllä kuulee keittiöstä jotain ihme kolinaa.
kaiken maailman lautaset tippuu fiu. Ja koko keittiökaapit päättänyt vaan flipata yhtäkkiä. Jos se aikaisempi keittiökuva oli paha, missä ne kaapit oli mennyt ylös alasin, niin kyllä tää on vielä pahempi. Kyllä tässä kun alkaa miettiä, että ties mitä vesivahinkoja tää voi aiheuttaa ja siitä sitten semmoset kustannukset, niin ei hyvä, ei herranjestas. Tää kun sä meet kylpyhuoneeseen, avaat sen oven aamulla ja sieltä tulee vedet silleen, että sulla on niinku polviin asti vettä. Niin siinä tota noin, niin ei sit varmaan hirveästi enää naurata. Mutta mua voi onneksi naurattaa, koska tää ei oo mun kylpyhuoneesta, ainakaan toivottavasti tää kuva. Hei, kiitos että katsoit. Tässä oli ihmisiä, joilla oli aika huono päivä, mutta mä toivon myöskin näille hyvää päivää tulevaisuudessa ja hyvää päivää myöskin teille. Hei, jos sä tykkäsit, niin tykkääpä ihmeessä ja herran jestas, mä oon parturin tarpeessa. Tilaa kanava, jos oot uusi täällä. Se olisi ensi video ja siihen asti se olisi moro.